Pyri puhuttamaan Dodginassa. Dodgin lää programmedirrege mi mahtaa tatnan viehkeetit itse spieltuarjut. Tahte pihketimmien Dodginen piirä. Molsu kielem tettie globusem mille dirrege sijesna. Sena lää dirrege sijen nyölesnä täsnie tatne kyvje spielese tarjo. Asset lästo lää senan nyölesnä. Täsnie kaikki grafiik tatne pruhk. Karabielesne pyrtsi lästua. Ta programme pyrtsi. Täitie pruhk kus ets kuudet. Kus ets kuudet, tjur aktiveradit tam grafiiken mam etsa kuudemutnet, tätie grafiiken mam siht, meitie asset lästusne kounase, kus se nämtie turjume grafiike plave sketta. Tälle mahtaa pyrtsi pihkama säijan kieset. Tälle mahtaa programmeradit. Programmeradit le datamaskinense jehtet mamakt etsa hennadit. Datamaskinen kielelle pyrtsi tatne tjönk. Meitie koodine skytje. Mieran tatne programmeeriminje aimahtaa kuuden vöinet ku tekste. Ja sitam vöinet tiettie njuolam, tälle klase karvena. Siht vörkettamam spielesne tarjoa. Tätie vörkeme puolom jal play puolom.